Out of Africa on jo vuosia panostanut aitoon, intohimoiseen esirukoukseen tämän kansakunnan puolesta sekä seurakunnan varustamiseen. Nyt intohimonamme on herätys Suomessa ja koko maailmassa. Uskomme, että kristittyinä olemme astumassa sisälle tärkeimpään aikakauteen, jonka maailma on koskaan kokenut. Jumala tulee vuodattamaan herätyksen tulvan meidän päivinämme. Tuo herätyksen tulva on Hosean ennustama kevät- ja syyssade. Herran kunnian tuntemus on täyttävä maan, niin kuin vedet peittävät meren, niin kuin Habakuk ennusti. Se on oleva maailmanlaajuinen herätys ja Suomella on oleva siinä ratkaiseva rooli. Out of Africa on järjestänyt jo useamman vuoden ajan reilun viikon mittaisen apostolisen konferenssin. Monet ovat hyötyneet opetuksesta ja rohkaistuneet omassa elämässään ottamaan askelia toteuttaakseen Jumalan heille antamaa kutsua. Tavoitteenamme on ollut nostaa johtajien sukupolvi, joka olisi perusteellisesti valmennettu sanassa ja hengessä ja valmis muuttamaan asioita kansakunnassa henkilökohtaisesta hinnasta välittämättä. Näissä konferensseissa ei ole kysymys Out of African palvelutyön kehittämisestä, vaan Jeesuksen Kristuksen valtakunnasta. Apostoliset konferenssit käsittävät 7 päivää voimallista opetusta aamusta iltaan. Koko koulutuksen ajan on myös dynaamista esirukousta ja väkevää ylistystä. Seurakunnan on tuotettava miehiä ja naisia, joilla on todellinen Jeesuksen todistus, joka on profetian henki. Olemme innostuneita nähdessämme sen dramaattisen muutoksen, mikä on tapahtunut niin monen ihmisen elämässä. Jumala haluaa nostaa sotureiden armeijan, jolla on sama henki kuin Mooseksella ja Elialla. He ovat myös palvelijoiden armeija, jolla on sama sydän kuin Joonatanilla ja Joosualla. Pyrimme kouluttamaan ihmisiä, jotka kääntävät kuolleen uskonnon ja uskonnollisten perinteiden suunnan tulemalla uudeksi viiniksi tässä sukupolvessa. Sanoo, että ottakaa. Tämä on minun ruumiini, joka on murrettu teidän edestä. Tehkää tämä minun muistukseni. Father, we thank you. Isä, me kiitämme, että gave your son. The practice of winning the lost, the practice of making disciples, the practice of going out and establishing the kingdom is really no different in any of the countries that we minister in and actually in anywhere in the world. Jesus said, go into all the world and preach the gospel to every creature. And preaching the gospel to every creature doesn't just mean winning souls. It means making disciples, and that's the key. And disciples are made through basically what I call friendship evangelism. It's far more important to befriend people, to invest in people's lives, to know where they're coming from, and to be at their level, speaking and ministering into their lives the necessities of life, if need be, so that you win them with the gospel of Jesus Christ. And having won them, disciple them, raise them up to be effective, powerful vessels of ministry. Aš ten atėjusi, buvau kaip stebėtoja ir tai, kad Microsoftas pats. Tarvitaan maailmanlaajuinen nuorisoliikehdintä. On sukupolvenvaihdoksen aika. Nuoret ovat kyllästyneet maailman mukavuuksiin ja huolettomuuteen. He etsivät haasteita ja haluavat antaa elämänsä johonkin tarkoitukseen. Ei ole sen suurempaa tarkoitusta kuin Jeesus Kristus. Hebrealaiskirja 6:19. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil. Jonka me pidämme niin kuin vahvan ja lujan meidän sielumme ankkurin, joka ulottuu sisälle hamaan niihinkin asti, jotka esiripun sisälmäisellä puolella ovat. Where the forerunner has entered for us, even Jesus, having become high priest forever, according to the order of Melchizedek. Johonka edellä juoksija on meidän edellämme mennyt sisälle, Jeesus, Melkisedekin säädyn jälkeen, ylimmäiseksi papiksi tehty iankaikkisesti. The moment that the Lord Jesus died on the cross, Sinä hetkenä, kun Herra Jeesus kuoli ristillä, on that altar, that veil was torn. Alttarilla silloin esirippu reväistiin. And he is our high priest. Hän on meidän ylimmäinen pappi. And so with his own blood, he entered into the Holy of Holies.
Joten hän itse omalla verellään kävi kaikkein pyhimpään. And made atonement for us. Ja teki sovituksen meidän edestämme. Ei hän helikopterissa He's coming in palaa, his cloud. vaan hän tulee pilvessään. And we are the cloud. Ja me olemme se pilvi. Yeah. How do you expect to see Jesus? Do you think one day he's going to come through the clouds up there in the sky? Miten odotat näkemäsi Jeesuksen? Luuletko, että hän tulee tuolta pilvistä? Where is he going to come? Mistä hän tulee? How is he going to come? Miten hän tulee? Amen. Meidän kauttamme. What did the Lord Jesus do for 40 days? Mitä Herra Jeesus teki 40 päivän ajan? For 40 days, he was with his people. 40 päivän ajan hän oli omiensa kanssa. He lived with them. Hän eli heidän kanssaan. He walked with them. Kulki heidän kanssaan. This is after his death. Ja siis hänen kuolemansa jälkeen. This is in his resurrection. Hänen ylösnousemuksessaan. Mount of Transfiguration. He said, there's some of you, you're going to, before you die, you're going to see the kingdom of God coming in real terms. Niin kuin hän sanoi opetuslapsilleen, täällä on joitakin, jotka eivät maista kuolemaa ennen kuin he näkevät Jumalan valtakunnan tulevan voimalla, todellisesti. Took Peter, James and John. Hän otti Pietarin, Jaakobin ja Johanneksen. Climbed up the mountain. Nousivat vuorelle. The cloud came. Ja pilvi tuli. Moses and Elijah. Mooses ja Elia. I wonder why Moses and Elijah? Miksi juuri Mooses ja Elia? I want to tell you why. Maybe tomorrow afternoon. Minäpä kerron teille, ehkä huomisilta päivällä. Lord Jesus was glorified. Herra Jeesus, hänet kirkastettiin. Transfigured. Ja hän muuttui. And there are his church, Peter, James and John. Ja siellä oli hänen seurakuntansa, Pietari, Johannes, Jaakob yhdessä. All together in one place. He olivat yhdessä koolla. Everything the Lord Jesus did was to teach and to show us the reality. Kaikki, mitä Herra Jeesus sanoi ja teki, hän teki sen opettaakseen meille todellisuudesta. Everything he did was like a preview. Ja kaikki oli ikään kuin tämmöinen vilkaisu, silmä. Tunnen ja koen, että Jumala on kutsunut olemaan tavallaan siinä hänen tahossaan, siinä hänessä ja tavallaan ikään kuin menemään sinne, minne hän ikinä kuljettaa ja olemaan tavallaan kaikkea sitä, mitä hän haluaa, että minä on. One of the problems that we face in the whole church system of this age is that the elderly or the more elderly people in the body of Christ, in the church, are the ones who are the enablers. They have the money, they have the time, they have the resources, and everything goes according to what they want, rather than investing in the next generation who are going to be the ones that carry the vision, carry the burden, and carry the responsibility of ministry to the world. So the passion that I have is to see the young generation raised up by the older generation and equipped to go out into the world, into the harvest fields, and win the lost, establishing churches, teaching and equipping the saints that are saved through their endeavors. Talk to the people about early morning sessions. They're lovely. Toivomme on seuraavassa sukupolvessa ja meidän on kaikin tavoin pyrittävä varustamaan heitä. Viime vuoden konferenssiin osallistui monia nuoria, joiden ei olisi ollut rahallisesti mahdollista tulla mukaan.
Iloksemme Out of African ystävät ja tukijat innostuivat joukolla tukemaan näitä nuoria taloudellisesti yhdistyksen kautta. Ei ole normaali surkeutta. Halleluja! Yes. Et itse sain tulla tänne niin sillä mielessä, että ei mulla ollut rahaa niin koko sitä summaa, koska on opiskelija ja tosiaankin ei ole liian paljon rahaa käytössä niin tällaiseen niin tavallaan se, että niin oli mahdollista tulla tänne sponsattuna, niin se oli tosi niin mahtava juttu, koska se puoletkin tavallaan, mitä IHE maksoi, niin sekin oli suurimmalle ihme, että se raha järjestyi, mutta tavallaan, että se on mahtava mahdollisuus niille nuorille, joilla ei oikeasti ole niin rahaa olisi muuten päästä tällaiseen, että se on ihan niin tosi kiitollinen saa olla siitä. Nuoret haluavat rukoilla kunnolla, he haluavat sanaa ja ennen kaikkea he haluavat palvoa. Henki kutsuu ihmisiä nousemaan ja aidosti kunnioittamaan Herraa näillä osa-alueilla. Se edellyttää sitä, että ihmisiä koulutetaan ja varustetaan kantamaan voitelua. In Lithuania, in our church, youth now are on fire for God. They praise God, they worship God, they want to see His face. They are praying almost every day. We're having church meetings 3 times a week, and other times when other members of the church are gathering, they also go there to worship God, because they really want to see Him. What we do when we gather, the main thing what we do is we praise and worship. There's no so much word, there's not so much teaching, there's no plays. We're not playing with the kids, What we do, we really praise God. We praise God and we praise, we don't know how to do this. We're asking God, God, what do you want from us today?